Anier, Hertzi, ja nyt on tilaa mennä, mitä tekee Hertzi, Lorenz Hertzi, ja se tuikkaa palloa eteenpäin, ja sinne menee Hostikka tuohon rakoon viime hetkellä. Huono syöttö siinä Laatikaisella, mutta VPS pystyy vielä pallon pitämään. Nyt sitten Alexander McQueen tulee sieltä välistä ja pelaa pallon sinne pilkun tuntumaan. McQueen uudestaan. Siinä oli hyvät harhautukset ja hyvä lähtö nyt McQueenilta. Sen jälkeen tulee keskitys. Laatikainen päätä väliin sitten Strandvall. Puskee pallon sinne Alexander McQueenille, jonka sen jälkeen on aika kovaa vastassa. McQueen. Strandvall pyytää palloa sinne eteen. McQueen keskittää, mutta kyllä. McQueen. Ja toimitusta tulee boksiin, mutta... McQueen. Saa siinä pidettyä aivan rajan. Virkaveli Jarkko Vissillä, mutta ihan komeasti on pelejä myös kentän puolella. Tuo ei missään nimessäkään. Aubrey David pelaa linjan taakse, sinne irtoaa Hakola. McQueen. Keskityssä. Ja nyt tulee sitten paikka, Laatikainen. Douglas. Jälleen Douglas selkämaalia kohti Strandvall. Kääntää sitten McQueen, pelaa sinne ja nyt on paikka siellä. McQueen. McQueen lähtee keskittämään nää Douglas. Veikkausliigassa ja VPS:ssä McQueen. Lähtee keskittämään ja... Strandvall McQueenille hyvä syöttö sinne väliin. McQueen lähtee keskittämään. Toisella puolella on Ekström. Hietalahti on hyvin mukana. Se tulee lyhyenä. McQueen nostaa sinne toiselle puolelle. Ja sieltä Douglas Hakola. Ottaa puolta. McQueen. Levänen vastassa. McQueen vasemmalla. Ja nyt on paikka tulos terävästi. Saarinen. Ja nyt on paikka, mutta tämä nikkaus ei mene. McQueen kääntää ja ei saa Hakolalle pallo. Taustalla on. Ja siellä Levänen sitten. Joka siellä pääsee puskomaan joka tapauksessa nyt lopiin. Onkin se sieltä itselleen. Hakola puikkaa sinne. McQueen. McQueen kääntää maalin eteen. Ja siinä on paikka ensin. Sitten David ja lisäaikaa pelataan vähintään 4 minuuttia. Nyt tulee McQueen. Tulee taitavasti kahden. Alkutekijöihinsä vielä lähde, kun Eero Matti Auvinen antaa hyvän pallon. Ja tässä jatkaa Ibrahim Gay laidalle, josta nousee McQueen. Hyvin sahattu. Välttämättä tässä avausjaksolla ei... lisäaikaa nähdä. McQueen haastaa vielä laidalla ja kertaa VPS:lle. Ja nyt on tilaa TPS:n kenttäpuoliskolla. Keltapaitoja siellä ei tosiaan kauheasti ole. TPS:llä olisi vielä yksi vaihto käytettävissään, mutta... tiedät. Aikaiseksi Laatikainen sinne Guayalle. Sitten toisella puolella McQueen. Ja McQueen lähtee laukomaan. Erinomainen kuti sieltä tulee. Mutta... pusku suuntautuu ohi maalin. Sitten Elander, Lipin. Näppärästi sinne McQueen. Hyvä selvittää tämän tilanteen Hakola. Mutta nähdään kyllä usein hyviä ohituksia. Pelaa pallo sinne McQueenille ja nyt tilanne kyllä haiskahtaa. Laatikainen. Laatikaiseksi Auvinen. McQueen. Pelatessa. Ja nyt VPS tekee seuraavan vaihdon. Ja tämä täydellistä Ilveksen dominointia on ollut. Minne aurinko paistaa. VPS sitten taas. Lähde. Eli katsotaan, mitä tämä nyt tarkoittaa. Siellä Laatikainen ja Amar Jama käyvät tänne neuvonpitoon sitten Komodon Sarrin kanssa. Ura on kuin takiainen niskassa. Kääntö Issalle. Issa hakee. Pelaa boksiin. Nyt on tulossa paikka. Ja siitä kääntö. Nyt on paikka. Ja... kääntelee laidalle. Vielä haetaan sitä paikkaa. Uusi kääntö laitaan. McQueen. Viimeinen keskityspallo varmasti tähän peliin.